Kuusamosta, yes. Respect. Meillä on tässä tämmönen mukava päivä, kuule täynnä rakkautta ja mielettömiä ihmisiä, mahdottoman hyvää ruokaa ja voi ei ehtä mitään tunnetta. Tämmönen lempilause, jota mä viljelen joka ikisessä tapahtumassa, on se, että parasta ruokaa on ruoka se on. Niin se vaan mun mielestä on, että se, että se yhteisöllisyyden kautta saadaan toimimaan, niin sen tulee niin paljon muutakin hyvää kuin pelkästään se ruoka. Ei se sen vakavaa. On pähkinätöntä ja pähkinä. Aina voi valita. Elämä on valinta.